luvan hiihti hän. Mä no. Tuttavallisesti henkeni haiskahtaa. Pastillin ottaa mä. Mynthon pastilli, panton mystilli. Apuva. Hei, ota nyt ihan iisisti. Hei, ihan iisisti nyt. Mikä on tänään? Pastilli loppuja ottaa. Tässä otas tämmönen. Siipuva. Hipuva, hipuva, hiipuva. Siideri pullo, puuderi sillo. Oh my love, my darling, and time you home will come. Lau pärsiä hänen suustaan tuttavallisesti. No. Rauva on tuttavallinen. Antoi minulle hipua. Tuttavallinen, ystävällinen on hän. Even though lonely time. Vaikutus loppuu hirvittää. My love. Laulaa. I'm so lonely. Lisää siideriä, sisää liideriä. Ota pullo, puta olla. No niin, lähdetäänpäs nyt tästä.